No, mä olen Magnus Nyholm ja kalastaja. 85 aloittanut kalastaa isä ja äidin kanssa, mutta ne on lopettanut ja sitten mä oon jatkanut homma niin kauan kun meinasin jatkaa, niin kauan kun mä pysyn hengissä. Kalastettiin noin silakaverkkoilla, niin mä vein ne eilen illalla ulos ja aika kova myrsky oli ja sitten aamulla mä kävin nostamassa niitä ja siinä oli semmoista 20 kiloa suurin piirtein. Tässä on ihan ok silakkamäärä. Syksyllä on silakka paras, kun siinä on eniten rasvaa silloin. Ja terveellistä rasvaa. Tuossa on silakka. Kilohailesta tehdään semmoista, sanotaan maustekalaa. Ja silakasta tehdään taas silakkasäilykeitä. Kun silakka tulee sisään kerran niin sisäsaarista on ihan niin silloin kun tulee kylmä ja sitten ne hävii taas talveeksi ulkomeren päin. Sitten meillä on, kuten pääväylä menee niin kuin Helsinki-Kotka tässä ihan ohi, niin meillä on kyltti siinä, missä lukee Fish for Sale. Et venet saa tulla ostamaan rannasta. Et jotkut päivät on kyllä semmosia, mitä voi olla 30 veneet maissa. Siinä on pakko olla joku niin kuin aina. Sitten mä ravistin verkot ensiksi ja sitten huuhtelin niitä ja sitten perkaa ja suolaa ja sitten pitäisi purkittaa ne ja sitten myyntiin. Se oli yksi verkko. Sitä mä en ymmärrä, että silakka pitäisi olla niin halpa kaupassa, kun se, jos verrataan niin kuin muikkuun, kun se on niin hyvä kala ja monipuolinen kala. Se on vissiin vanhoista aikoista, niin se oli vaan köyhä, että mitä se oli silakoita vissiin. Että se istui vielä. Siinä se oli. Sitten mä huutelen ne taas. Ja sitten suolataan niitä. Ja sitten taas sitten ne saa olla pari vuorokautta. Sitten huudellaan vedet pois. Ja sitten vasta suolaliemen taas ja sitten purkitaan niitä. Ja sitten myyntiin. Joo, ne on kiloilet. Se on vatsastakin eri juttu. Ne on paljon rasvaisempi kuin silakka. Sitten ne suolataan ja etikas. Ne on 5 päivää suurin piirtein. Ja sitten liotetaan ne. Ja sitten vasta purkitetaan niitä ja sitten uusi liemi päälle. Et siinä on kyllä monta vaiheita kanssa. Suolasilakka, mitä mä just on pyytänyt niin kuin silakoita ja siinä se on valmis purkissa. Sitten on perinteinen maustekala, mitä on tehty kilohailista. Ja sitä troolataan. Se on vaikea verkkojen kanssa saada sitä. Ja sitten on valkosipulisilakka, missä on pistetty semmoisia rullia. Ja sitten on suutarilohta. Se on vähän kuin lasimestari silli, vähän samanlainen. Sitten meillä on sitruunasilakka, merirosvosilakka, missä on kermaviili, majoneesi ja juotava rommi. Sen takia se on saanut semmoinen nimi. Ja sinappisilakka. Sitten on kylmäsavustettu lohta. Jostain on keksitty aina jotakin ideaa ja maistellut. Ja totta kai voisi tehdä vaikka 50 eri lajia, mutta siinä on se tärkeä kanssa, että siinä on säilyvyys. Että se ei ole vain viikon verran niin. Friörn och fiskaren får inte ge sig.
kalastaja ja kosia ei saa antaa periksi.